paneeli ja vaatis, että ne leikki tuotiin. Alkaa. Ykkönen, minä pelasin sportmenetyksen. Joo. Hei, ihmelintu, täällä on vesinokka-eläin, tuu ihmelintu tänne, tuu vesinokka-eläinen luo. Varmaan tuomme laskeutuisi kanalia vaatiksen päälle. Ja viimeisin tuli. Moi, täällä on sekoja lintuja, täällä on sekoja lintuja, täällä on sekoja lintuja. Joo. Kuten voitte huomata, että minä olen täällä yksin tällä vaatisen täällä yksin tällä. Joo, kuinka paljon rauhoittuu vaatisen. Ei ketään kiinnosta. No niin, tälle kaneliin, joka ei saa rauhoittuu. Joo, me ei olla ikinä rauhoittuneet. Tässä on Patapapa siskoksi. Tässä on toiset Patapapa siskoksi. Ja tässä on yksinäinen Patapapa. Oi, minä olen yksinäinen Patapapa, mutta tuollahan on jotain. Chibamma, harja, hei. No, nyt me ollaan rauhoitettu. Eiks niin? Vahtis? Jep. Ja, joo. Sen tää kauheasti. Joo, pitäiskohan me ei liikuta mitään. Ja siinä välissä kaneli ei tiennyt, että jäljellä on Patapapa. Katsotaan hyökkääntää! Aivan kanelilla joo. Nyt me ollaan rauhoitettu oikein. Jep. Ja joo, tää meidän eeppinen leikki pitäisi olla tässä ainoassa kappaleena, koska meillä on yhteinen tullut. Ja näitä tulee siis silleen, kun meillä ei ole mitään. Täällä me ollaan vähän tällaisia. Meillä on siis ADHD:ta yhtään. Oliko mulla kahdesta merkkiä tällaisia kuolee? Ja vaan, et meillä tulee vaan tällaisia päähän pistoja. Hei, mäkin haluan tälle. Mä oon noussut. Ei mitään. Katsokaa uudestaan. Joo, mut nyt ruvetaan tää video tähän.